Miesten elokuinen finaali päättyi traagisesti, kun venäläinen kilpailija kuoli ja suomalainen Timo Kaukonen loukkaantui vakavasti. Totta kai sit on miettinyt just silleen, että muutaman minuutin takia meni pari vuotta tämmöiseksi. Siihen on varmaan tehnyt tosi paljon se, että kun on ihan lapsesta asti tykännyt saunomisesta älyttömästi ja isä oli kova saunomaan, niin sen kanssa saunottiin siis ihan älyttömästi. Teini-iässä huomasi, että kestää vähän normaalia enemmän lämpöä, kun eihän sit ollut käynyt. No kavereitten kanssa totta kai, ja ne nyt jo puhuu, että ei tuossa ole mitään järkeä, mutta sitten kun rupesi niin käymään uimahallilla, niin siellä se huomasi, että kun meni saunaan ja ihmetteli, että mikä helvetti, kun ei täällä heitetään löylyä. Niin kun siinä huomasi sen, että on saanut isältä sitten vähän enemmänkin sit löylyä lapsena. Ja se oli silloin alkujaan, niin ei se ollut noin vakava. Ei otettu noin tosissaan. Nyt se otetaan niin tosissaan. Siellä on ne löytynyt vuosien aikana ne, ketkä tosissaan kestää sitä löylyä. Sanotaan sellainen 20-30 porukka, ketkä siellä on pärjännyt Heinolassa. Niin niistä jokainen haluaa voittaa. Niin sen tietää, kun 30 ihmistä on ja kaikki haluaa voittaa. Ja iso osa kumminkin tekee paljon varmaa sen eteen, että pärjää. Niin sitten se menee siihen, että siellä istutaan. Se on siis ihan kauhea. Varsinkin tämä uusi sauna, mikä Heinolaan tuli, niin kun se alkaa heti. Ja se on valmiiksi jo niin kuuma, kun sinne menet, niin se on se lämpö jo heti siellä. Ja sitten kun se tulee se ensimmäinen suihku, niin se lyö sellaisen pyörteen sinne heti, että se alkaa niin kuin se saunominen heti eikä 5 minuutin kohdalla. Että se polttaa ihoa. Siellä nyt vaan yritetään olla niin suojata käsillä ja kaikilla mahdollisimman paljon. Et sen takia me tälleen istutaan, että me suojataan käsillä tää roppa tästä eestä. Ja sen takia mullakin voitiin tästä sit ihosiirtoa tehdä, kun se ei ollut tästä niin palannut. Niin se poltehan siinä tulee ensimmäisenä. Ja sitten se hengittäminen, se on aivan sairaan vaikeeta. Ei oo, en oo ikinä. Eikä niitä kyllä, se on nyt tullut ihan vasta se rasvojen kapelleileminen tuohon, että ei siellä ole ennen kukaan. Mä ainakaan tietoisesti minkään rasvankaan leikkinyt. Sitten kun mä teen jotain, niin mä teen sen niin kuin ihan tosissaan. Että se on just, että vähän liiankin innolla ja se, että jos on luvannut jotain, niin sitten se tulee kans tehtyä. Että just niin kuin tänä vuonnakin, niin me osallistuttiin muutaman kaverin kanssa, niin Kuopiossa on sellainen 100 kilometrin luistelumaratoni. Niin sinne, mutta kun tuo talvi oli vähän pikkasen kylmä, niin se sattui osua justiin se luistelupäiväkin semmoinen, että oli 25 astetta pakkasta. Niin peru niitä paljon lähtöjä ja sitten moni, ketä lähti luistelemaan sitä, niin joutui jättää kesken, kun jääty paikkoja ja tälleen. Itse mä menin sen varmaan sen takia läpi, kun mä luulin, että se mun yksi kaveri luistelee mun edellä. Mä mietin, että milloin se saa mut kiinni kierroksella, niin mä en sitten itse luovuttanut sit kesken. Mä luistelin sen 100 kilometriä sitten. Niin silloinkin mulla oli jääty toi varvas kiinni monoon. Siinä just taas moni sanoi, että eiks vois joskus luovuttaa kesken. Kun se ei vaan oikein kuulu tapoihin. Kilpailuviikonloppunahan kilpailijoilta aina kysytään siitä tuonretky
kysyvät oven takaa, että onko kaikki ok, ja kilpailijoiden tulee vastata sitten peukaloa näyttämällä, että kaikki on ok. Ja näin heiltä kysyttiin ihan loppuun asti ja lopussa hyvinkin tiheään niin kuin tahtiin sitten, mutta se, että minkä takia he nyt sitten näyttivät vai tajusivatko he edes näyttävänsä. Täytyy ehkä tuntea vähän tätä suomalaista kansanluonnetta, että jos vieressä istuu venäläinen, niin ei se kovin helposti anneta periksi. Jollain lailla nämä kilpailijat pystyy sitten itsensä psyykkaamaan semmoiseksi, että ne ei ehkä niin kuin koe sitä kipua samalla lailla. Ja varsinkin tämä Timo mulle sanoi, että ei hän sitä ihon kipua, että se ei ole se, niin kuin se rajoittava tekijä tässä. En tiedä, kyllä sen on tiennyt itsekin jo ja aikaisemmin, että on niin kuin tosi hyvä kivunsietokyky ja kipukynnys on korkealla ja sisu on ihan hälyttömästi. Että onhan se monena vuonna tullut voitettu ja silleen aina miettinyt itsekin, että kuinka kauan siellä pystyisi istumaan vielä sen jälkeen, kun niin kuin toiseksi tullut lähtee pois saunasta männä vuosina, mutta en mä olisi uskonutkaan, että siellä pystyisi noin kauan istumaan sen jälkeen, kun mitä sieltä lähti suurin osa porukasta pois saunasta. Et just sen venäläisen kanssa, kun kahdestaan jäätiin, niin se 4 minuutin rupeama, niin siitä on varmaan osa mennyt ihan tajuttomuuden. Et ei ole enää tajunnut. Luokee kartalla, että kuuluu vaan, että mä oon siinä ruvennut loppuvaiheessa jo jollekin sille venäläisellekö juttelemaan vai tuomareille ikkunan läpi, sitä mä en tiedä, mutta siitä sen tietää, että siellä ei ole enää ollut ihan normaali. Sekä Timo Kaukosen että Vladimir Ladizhenskin finaalisuoritukset hylättiin lopulta. Maailmanmestaruustitteli meni miehelle, joka poistui saunasta 3. viimeisenä. Mahdollisia selityksiä sille, mikä sai miehet istumaan saunassa traagiset 7 minuuttia, on useita. Lopullinen totuus ei ehkä selviä koskaan. Osalle kysymyksistä tulee vastaus siinä vaiheessa, kun kisoista tehtävä rikostutkimus